Saasko sä siitä kyyti? Nyt on todella hyvä fiilis kaiken kaikkiaan. Kyllä on niinku, kyllä se niinku muuttu. Lyhyessä ajassa helvetisti, että nyt se on niinku kädet syyhyy ja laittaa kasaan. Ja tuolta tuli ilmoitusta Ähtävältäkin, että osat on saapunut sinne ja sieltä lähtee nyt joku isompi mälli, osia tulee meidän suuntaan. Että ajoitus ei paljon paremmin voisi mennä, jos ne nyt vielä sattuisi huomiselle ylihuomiselle posti tiputtaa tuohon firmalle, niin siellä saattaisi tulla tuota puskuria ja kaiken näköistä siis. Ihan kaikkea. Nyt on niinku se hetki, että nyt tarvitaan kaikki osat saa tulla. Nyt ruvetaan lyömään kasaan sitä sitten. Otetaan viimeinen kuva, kun se on suora. Ne. Siitä ja... Kyllä sitä tuli semmoinen hyvä fiilis, kun itse olin niinku tiennyt, kun olen yhden auton ihan samalla värillä aikanaan tehnyt, niin kyllä tuli semmoinen nostalginen tunnelma siitä, että saakeli, se on vaan kyllä hyvä väri ja oli todella hyvä fiilis sen jälkeen. Ja kyllä mä väitän, että tämä on paras, mitä ollaan ikinä näillä talleilla tehty. Päästä vaan mennä. Mä jarruttelen täältä tällä liinalla. Hyvä! Jee! Joo, sieltä tuli ilmoitus matkahuollolta, että siellä on asuntilan K-Marketilla joku paketti Alfa Servicen Muukkonen lähettänyt jotain Alfan osia. Mä en nyt tiedä yhtään mitä siellä on. Mä toivon, että siellä olisi hirveästi kaiken näköistä puskuria ja jarru- ja kytkinsylinterin korjaussarjakulu olisi, niin mä voisin ne heti laittaa tosta kasaan ja voitais laittaa ne paikalleen ja katsotaan mitä sieltä tulee. Voisi olla puskurin mittainen laatikko. En tiedä. En mä kyllä usko, että sieltä on puskuria. No niin. Täältä näin. Pakettia vähän. Mennään katsoa, mitä sieltä tulee. Kyllä tässä painoakin on. Jaha. Alkuperäinen pahvi. Täällä on popcornia. Ai että, onko puskuria? Frontpumperi siinä. Meillä ei siinä varsinaisesti puskureita ollut kiinni, kun se auto meille tuli, mutta oli siellä jotkut jämät jäljellä. Mutta me haluttiin vaihtaa ne tosiaan ihan toisenlaisia. Haluttiin tehdä sitten semmoinen euromallin keula, niin jouduttiin siihen sitten semmoiset askarteleen paikalleen. Nää niinku näytti ihan saatanasti raskaammilta jotenkin. Näillähän ei ole niinku sit mitään kiinnikkeä. Niin. Häh? Tosiaan kun ei ollut mitään hahmotelmaa niistä puskureista, niiden kiinnikkeistä, että mihinkä ne menee. Eikä mulla käynyt edes mielessä, vaikka mä itse vastasin varausatilauksista, että ne voi olla eri kiinnikkeille. Mä en ajattele, että ne tulee vaan samaan paikkaan kiinni, mutta sitten mä tosiaan rupesin katsoa sitä etupuskurin pätkiä, että tohon ne tulee ja tollain noin, että helppo nopea tehdä, mutta ei se nyt niin hirveän nopea olekaan. Ja... Tää tulee tää rauta niin kuin tänne ja tosta pitäisi sitten tuonne toiselle puolelle tehdä samanlainen. Mitkä ne neljä reikää siellä on? Vai noin ruvinreijät? Joo. Siinä kun useamman tunnin sitten turas niiden kanssa sai ne tehtyä, niin satuin kattoon sitten sieltä nettisivuilta, että ne kiinnikkeet, kun olisi tilannut niiden puskureiden mukana, ne olisi varmaan maksanut joku 20. Mutta ne on nyt itse tehty, ne on ihan älyttömän hyvät ja tukevat. Näin! Pysy!
Ai saakeli. On kyllä helvetin rumat puskurit. Hei. Vittu täältä tippu. Oi. Löytö. Liberty. 6-7 vuodelta. Näytä. Hei, sä viet sen heti senkin. Niin vien. Anna mä katon sen. Et saa kattu. Sä saat sen takaisin. Siellä on lisää niitä. Oi, kato, tosi on avainkin joku. Nyt iskettiin pojat semmoiseen kultasuoneen, että... Keskikonsolia purin siinä ja entisöitti ja viimeisteli, mitä mä sille teinkäs sitten. Ja sitten sieltä rupes kuuluu hyvä enteistä kilinää. Vähän kuin aarearkku olisi löytynyt ja... Ai ai. Onko se seteli? Oh, onko? Häh? Kato se toi. Se on ihan... Älä! Älä! Jumalauta! Kato. $0.01 United States of America. Täällä on myttyä ihan vitus. No vittu, eihän meidän tarvitse mennä enää ikinä töihin. Onks toi yksi seteli? Miksi et saata niitä ruuveja irti? Huh. Siellä on joku... Kato, mikä tää on aina. Joo, mikä tää on aina, mistä tää? Mut tässä lukee siis... Warning. To help prevent child entrapment, keep key away from keep key out of reach of children and away from cabinet. Se on voi perit. Vitun kabinet. Siis johonkin kabinetti. Juu, ja sieltähän löytyi kans jotain avaimia, mitä me herkuteltiin sitten, että oikein, että tiedä mihinkä ne sitten viekään vielä. Kuinka vanhoja kolikoita, kun näissähän on näissä kuorttereissa, niin kun on kattonut sitä tietyn vuosimallin, mun mielestä nämä niin oli hopeakolikoita, ihan oikeita. Ai. Se, niin se arvo on sitten 26 senttiä. Tuo on 95. Se on ollut hyvä 80. Vuosi. 80. Mä soitan heti kotiin, jotta mä en tuu enää. Kato sääkin meidän uusi jakso Discovery Plus.